Pitää pallon poikkeuksiin. Ja se otetaan kopit välistä haluaa tykköselle. Takapisat täynnä. Vaivavarteet numero 4 Tuomo Lönnmark. Hyvä Topi! Ja tätä syntyy lähtöä purkamaan 4 Tuomo Lönnmark.
riski. Hieno pesäpallopeli perjantai-illassa ja Sämpy, onnea voitosta. Kiitos. Minkälaiset fiilikset jäi pelistä? Ainakin lyöntipeli kulki. No joo, kyllä me pelattiin musta hyvää peliä tänään. Että siihen alkuun pikkuisen pallo poltti ja Kossu pysyi mukana sitä kautta siinä ekalla jaksolla. Ja ehkä pikkuisen pelaamattomuus näkyy, että ei päästy ihan rytmiin heti kaarella ja pieniin asioihin, mutta ne parani ja tärkeä kova suoritus siinä 3-3 tilanteessa ekalla jaksolla Tuomo Lönnmarkin johdolla, niin käännettiin se ja tauolla terotettiin, että vähän tunnetilaa ylös ja ei mennä kaveri vauhtiin mukaan ja se ensimmäinen vuoroparista oli aika karua jälkeä ja siinä nähtiin niin kuin tosi monipuolista laadukasta pelaamista, että kyllä mä oon tänään tosi paljon näin hyviä asioita ja tosi tyytyväinen ja antaa hyvää jatkoa eteenpäin. Sunnuntaina jo tiukka paikallisvääntö Alajärveä vastaan, molemmilla on siinä panoksia, minkälaiset on odotukset sen suhteen? No isot odotukset, sunnuntai saarikenttä kello 13. Paikallisvastustaja vastassa, että varmasti tulee paljon yleisöä ja tunnelmaa. Ja kyllä me on odotettu koko viikko näitä pelejä, että ollaan ihan varmasti huomenna valmiita. Musta Vinkkelin vedon, voisi katsomaan tulossa.